Hei kaikki, se on Koukosmasteri tänään ja täällä. Ja tänään me pelataan Minecraftia Superkarhun kanssa ja tällaisessa servossa nimeltään murocraft.fi. Ja Superkarhu on varmaan tässä aloittanut jo sen kuvaamiseen, että... Ai niin, unoha. Noniin, missä oot? Mä TP:n sua. No, täällä vielä. Tää on ihan sama. Vitsi, kun meillä ei paljon kamaa tässä. Joksi se oikeesti deserttiin? Mä läksin vaan se jutun ihmeen yli tuon metsän. Koska siellä oli niin ihan se, niin sinne olisi tehdä taloa. Ok. Jos tää tänne ylleen muskuttaa niin pitkä. Ja tässä me varmaan tehdään toi eka talo ja pikkuinen farmi tähän taas. Ja Sitten me tehdään toista varmaan episodeja vielä tänään tai sitten me emme vielä tiedä. Tehdään sitten jotain. päivä. Niin. Wow. Hei, täältä on. Me mainaa vaan tänne. Kolo. Uuseen aluetta. Mä TP:n suhun jos sit. Ja mä koitan löytää jonkun. Tossa on talo. Joo, mä löysin koali. Onneksi. Bang. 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 No niin, mä saadaan koalit täältä. Sä oot varmaan jo alkanut juoksee jo sieltä. Ja tää on hirveä paratiisi. Ui, mä olisin kuolla just äsken. Mä halus kuolla näissä kammoissa. Hei, onks mun kitti? Ei oo. Ei oo. No niin, katsotaanpas. Tää onkin aika pitkä tää aavikko. Onko? On. Mikä kyltti täällä on? Uuseen aluetta. Täällä ei kyllä... Mä juoksin sitä. Nyt mä päästiin sen yli. Okei, mä TP:n suhun. Okay. Tai vaan kun tää TP:n niin nopeasti. No niin, vihdoin. Niin. Ja jos nää äänet ei kuulu hyvin täältä Superkarhulta niin tänne, niin mä en voi sille mitään vaan. Niin, että... Let's hope so. Niin. Mä voin kokeilla vielä siinä videon lopussa tehdä jotain, että se menisi. Ai vitsi, menisin. Onhan mulla steikki. Hei, tässä on hyvä talokohta. Missä? Ai joo, muuten tässä. Tää. Mitä mä haluaisin tehdä? No. Tehdä, että se menisi niinku tonne, että se olisi niinku tossa järven päällä. Sit siinä olisi lasi vähän alla. Mutta tehdään eikä tähän joku normitalo. Ja sit, joo. Sit siinä alhaalla voisi olla kaikki meidän farmit ja nää. Okay. Ota tosta täkkipuuta. Mulla on jo stäkkipuuta. Okay. Ihan liikaa. Teekö craft? Mulla on 2 stäkkiä puuta. Mä teen crafting table. Toho. Tässä voi vaikka mennä. Mä teen furnasenkin vielä tänne. Joo. Noin. Voiko se koskea tohon? Mihin? Miksi se? Ai niin, mä voin koskea. Meidän pitää vielä tehdä silleen, että meillä on omat chestit, jossa me ei voida koskea toisten chesteihin. Niin me pitää tästä jotenkin antaa oikeuden, niin tehdään sen tässä. Joo. Voidaan vaikka kysyä Ovnerilta tai jotain sellaista. Ei kukaan vastaa, kaikki on vähän hiljaa. Ei, mä heitin mun puut pois. Mä oon tän näin, että... Onko sä keskellä? Noniin, ihan sama vaikka tää on keskellä. Tässä on vaikka mun chesti tässä vasemmalla sun oikealla. Okay. Miksi mä oon käyttänyt... Noin. Menikö tasaisesti? Näyttää tässä vähän oudolta. Ei kun sun pitää pistää nää muuten.
Tossa. Joo, ihan just. Okei, mä pystyn käyttämään tätä ovea sentään, hyvä. Mä toivon, että me ei tee krieffata tai mitään. Sama. Ei tää nyt niin pahalta näytä. Mä kasvatan vähän puita tähän viereen. Tää on tää parempi kuin se vanha. Niin. Meillä ei... Pysty pistää set home. Pystyn, no niin, pistä set home. Joo. Mä teen tuohon vähän se kunnon farmi. Mä en tässä mitään pientä nyt. Joo. Ai mihin teet se farmi? Tuohon viereen. Aivan. No niin, katsotaan taas. Oho. No niin, ei hullumpia ekaksi taloksi kyllä. Ei niin. Noin. Tää Kuuliko tuo ääne? Minkä? Mikä tuli silleen hirveän pelottava ääni? En. Onko sulla minne ääni päällä? En mä tiedä, mutta oota hetki. Hyi hitsi. Te katsojat varmaan kuulitte, että tuo hirveä äänen ja kaikkea. Jos te katsotte mun niinku, kuvakulmassa sitä videoa, niin kyllä te varmaan siitä kuulitte sen pelottavan äänen. Sun mikki kuuluu vähän huonosti. Anteeksi. No niin, ei mitään. Mä aivan nää sugarcaneit täältä. Joo. Tää on niin, ihan kun tähän olisi iskenyt joku meteoriitti. Niin. Toi on niin niinku outo. Okei. Laita tohon 2 blokkiin mun loppu. Nyt se katto. Mistä tehdään? Normaali puusta. Voidaan tehdä tää toinen kerros sitten. Joo. Noin. Noin. Mä teen itselleni tuuli. Joo. Mä teen tuuda. No jee, mä laitoin sitä suunin viereen, niin nyt se kato se. Noin nyt taas. Mulla ei enää puuta. Ei mulkaa. Oh. Mulla on 3. No ei se paljon riitä. Meillä ei Me feilattiin. Meidän pitää tehdä hullu puufarmi tähän viereen. Mulla on vain 1 sappi, eli meidän pitää ottaa kaikki, joita siitä. Pistä se home sinne. Minne? Sinne taloon. Mä laitoin jo. Okei, hyvä. Mä saan yhdessä normisaplingin. Olkaa hyvä. Ei oo yhtään ruokaa. Eikö? Mitä sulle steikkiä? Mulla. Eipä oo mulla. Niin. Muskini 5/5. Kyllä. Batman. Kaktus. Mitä pitäis tehdä? En mä muista. Täälläkin on sellainen hyvä meteoriittikolo. Tää on vielä hienompi vaan. Mä otan nää sugarcaneit kyllä täältä. No niin. Ja jos mulla on vähän nenä tukos, niin mä oon taas kipeä, että... Joulu. Suomen kesä. Suomen talvi. Suomen kesä. Myös kuuma liima pyssyn. Mistä mä puhuu? Okei. Miten se tuut vähän hiekkaa? En mä tiedä.
Mä haluaisin kyllä se torille tehdä yhdessä sen mun oman. Jep. Ja silleen meillä on niinku vierekkäiset. Joo. Jos se rikas hiastaa, niin siitä ei niinku tuu mitään. Niin. Menee sitä suoraan home. Joo, tää menee suoraan home. Vitsi, tää on ihana. Mä en saanut yhtään. Mä sain näitä sugarcane ihan vitsistä. Hyvä. Aina mulla lakaa vähän vedoa. Koitapa rikkoa sitä hiaskaa, niin et saa siitä mitään. Niin, mitä? Pitää vetää lassia. Miksi kaikki nää servut on näin outoja? Niin. Me voidaan kyllä tehdä noista leaveseistäkin Niin. ikkunoita, se olisi oikein nice. Ja mä tekin väärästä puusta. Niin mä vaan korjasin sen hetken. Ok, mä korjaan sen nyt. Joo. Noin. Ekaksi tausta on ihan hyvä. Niin. Tää on vaan vähän vinos tää ovi. Jep. Oot laskenut suoraan. Joo, teen se. Tää gravel on ihan nice. Pistikö se ton graveli? Joo. 2 ovea. Hyvä. On ihan hyvä. Onko sulla lisää graveliä? 7. Voinko antaa? Mä teen näin. Aine ja hiiltä. Tehdään tähän joku pieni maini. Noin. Vitsi, kun meillä on vähän puu lopussa. Jep. Niin. Hirveä ääni tuli äsken. Ei noita. Ei, mä taisin peilata tää. Oh no! Ei kun en tainnut. Toimiks tää? Ei toi. Mä sain 6. Mä en usko, että tää riittää. Mä menen rikko nää kaktukset, tulee vähän puuta meille. Joo. Oh. Mä en enää kuvaa kauan. En mäkään. Täällä on kato, mä tätä OBS. 15 alkaa mä lopetan nyt. Ok. Mäkin voisin lopettaa tähän. Alkaa. Eikö Venä tehdä nopea tää juttu? Venä, etkö mä teen nopea tää? Joo. Ei toi. Venä vähän ylemmäs vaan. Odota. Ja noin. Toi on varmaan ihan hyvä. Eli kiitos, että katoitte. Tällainen jakso tällä kertaa. Se olisi siis moi.